täällä on nyt käynnissä tämmönen vanhan liiton moottorikoneistaminen. Moodilla vähän karhennetaan sylinteriputkia, että pysyy sitten paineen oikealla puolen männärepässä. Niin otetaan, hiotaan putket ja kootaan ne sitten uusilla männillä. Tämähän on siitä Forsin moottoriremontin tekeminen paikallaan, että tähän pitää moottorin edessä katkaista ja siirtää tuota keulaa 10 senttiä eteenpäin. Se ei muuten mahdu toi öljypohja putoaa paikallaan pois. Niin kuin esimerkkinä Valmetin moottorihan pystyy alamäen purkaa paikallaan ja laakeroimaan sieltä, mutta tässä on tämmönen brittiläinen hienous elivetomallissa ainakin, että kun akselikeinun tuet tulee tonne öljypohjan etumaisten pulttien alle ja eteen, että ei mahdu pultteja aukaisemaan eikä öljypohjaa pudottaa, jos ei tule nokkaan tuolta päin. Kyllä kai tästä vielä moottori tulee tästäkin. Saa sitten viljamyllyn eteen reilusti hevosvoimia. Purkua päivitetään vähän isommaksi ja kaikkien täytyy Oripuksen Samilta uutin kärjet tilata ja kansihan meillä on koneistamossa tehtävänä tulee uusilla venttiileillä ja niin päin pois. Kyseessä on siis CV30 uutin Sanelta.